Huokko Mäkilä Seinäjoelta. Ja olen täällä sitä varten ihan, että annetaan yhdessä kunnia Jumalalle siitä, mitä hän tekee ihmislasten keskellä tänä päivänä ja tekee loppuun asti, eikä kai hän hyvää tekemästä lakkaa koskaan. Oletko samaa mieltä? Mitenköhän lyhyestä olisi virsi kaunis. Tapahtui meillä kotona siellä ehkä 4-5 viikkoa sitten semmoinen juttu, että kylpyhuoneessa vähän tunaroin. Siellä on sellainen lehtiteline, joka pysyy semmoisten peukalon paksuisten rimojen varassa, koossa ja pystyssä. Se on sellaista kernikankaasta tehty. Ja minä siellä valmistauduin yöpuulle ja olin pitkään kumarassa sillä tavalla ihan kaksin kerroin, kun otin sukkia, nilkkasukkia jalastani. Ja varmasti liian kauan pää alaspäin. Ja kun minä siitä sitten vauhdilla, niin kuin mulla on vähän tapana vieläkin toimia, vauhdilla lähdin eteenpäin samalla kun nousin ylös, niin minähän menin nurin aivan veltosti sen telineen päälle. Ja kun ei ollut paljon vaatettakaan suojana, niin se tuki rima, joka oli vaakasuorasti siinä, niin se jäi minun kylkeni alle ja sieltä päädystä semmoiset ristikkotuet katkesi. Ja niin menin siihen klinkkerilattialle, mutta kaikkein pahiten tuntui käyvän tähän kylkeen. Siinä vähän aikaa oikein selvittelin itseäni, että mitähän nyt tapahtui. Kun sitten siitä kömmin ylös, tunsin, että jotain on hullusti täällä kyljessä, mutta mitäpä siitä, jatketaan matkaa vaan. Kunnes muutaman päivän jälkeen oli tilanne se, että oli yksi tuskien yö, jolloin ei voinut nukkua, ei missään asennossa oikeastaan. Särki koko selkää ja tänne toisellekin puolelle kylkeä, mutta tämä varsinainen kolarikylki oli pahin. No, meni vissiin päivä, korkeintaan kaksi. Katsoimme TV7 ja herätysohjelmaa. Ja se oli ihan loppusekunneilla, kun Pirkko lopetti tuota tilaisuutta. Niin hän sanoi, että siellä on nyt joku, jolla on kylki kovasti kipeä. Sulla on murtunut kylkiluita, mutta älä pelkää ollenkaan, Herra parantaa sen. Minä otin kopin siitä. Samalla lähetys katkesikin ihan noihin sanoihin. Ja vuorokauden sisällä kaikki ok. Se on kyllä aplodien paikka sen tähden, että kun me ei ansaita mitään. Kaikki lahjana ja armosta. Ihan jokainen leivän muru, minkä me syömme ja vesitilkka, minkä me juomme. Ja pelastuksesta nyt puhumattakaan. Kaikki on lahjaa ja armoa. Kiitetään aina Jumalaa. Kiittämästä päästyä me kiitetään. Ja kunnioitetaan hänen palvelijoitaankin. Niin. Kiitos Jumalalle hänen sanomattomista lahjoistaan. Kiitos Isä. Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra, kiitos siitä, että meillä on tällainen ihana etuoikeus tänäänkin, Herra, olla tässä sun pyhyytesi jalkojen juuressa ja odottamassa, Herra, sun kohtaamista, odottamassa, Herra sun kosketusta juurikin mun elämään. Herra, me kiitetään siitä, että kaikki tämä, Herra, meidän työ ja vaivan näkö ei ole turha, Herrassa. Vaan me saa olla varmoja siitä, Isä, että
kaiken sen, minkä sä oot Herra meidän elämää asettanut. Se on meille hyvää ja se on otollista isänkin edessä. Herra, sä et koskaan tee meidän elämässä virheitä. Sä et koskaan laita meitä umpikujaan. Sä et laita meitä umpikujaan, Herra. Monesti me tehdään itsenne ratkaisut, Herra, ja joudutaankin umpikujaan. Jeesus, kiitos, että sä oot niin elävä, ihmeellinen, voimallinen Jumala. Ja me ylistämme sinun pyhyyttäsi, Herra. Sun valtasuuruuttasi, Herra. Ei ole toista sun kaltaistasi, ei yhden yhtäkään. Sen me tunnustamme ja tiedämme. Herra, kiitos, että olet täällä läsnä. Olet siellä kotona läsnä. Ja Herra, täällä läsnä meidän kanssamme. Ja anna meille oikein sydän avoimeksi tällä hetkellä. Anna meidän ottaa vastaan, Herra. Anna meidän olla valppaina, Herra. Että me ei ohiteta sitä, mikä sinulta, Herra, olisi meidän elämään tulossa. Hallelujaa. Tee meistä, Herra, niin nöyriä ja kuuliaisia sun tahdollesi, Herra, niin että me tiedämme ja ymmärrämme. Jeesus, tämä on tie, jota sinä tahdot minun käyvänä. Herra, kiitos, vapahtaja suuri. Herra, kiitos, että me saa olla turvassa perheenä ja seurakuntana ja Herra, valtiona, Herra, maana, Suomen maana, olla turvassa. Me oikein rukoillaan, että semmoinen valtava Jumalan voiman aalto puhaltaa tänne Suomen maahan niin, että lukuisat ihmiset tulevat uskolle kuuliaiseksi. Rukoillaan, Herra, että perhekunnat pelastuu, Herra. Rukoillaan, Herra, että seurakunnassa tulee elävän veden virrat virtaamaan. Ja kaikki se sellainen, mikä on kuivaa ja mikä on sellaista, Herra, jotenkin niin Herra, lämmiteltyä, Herra, niin kiitos, että kaikki se saa murtua, Herra, ja tulla sinun valtavat voimavirrat, Herrat, seurakuntien läpi. Perheissä myöskin, Herra, ja rukoillaan tämän maan ja kansan puolesta. Tämän maan ja kansan puolesta. Jeesus, me rukoillaan, että sinä ojennat, Isä, oikean kätesi väkevän voiman tämän kansan ylle. Sinä näet, miten monesti mennään niin harhaa, mennään niin kerta metsään, Herra. Auta ja armahda tätä maata ja kansaa. Auta, Herra, tuolla päättäjäkin tekemään sellaisia päätöksiä, jotka ei sodi, Herra, sun sanasi vastaan, vaan ovat sun tahdollisi kuuliaisia päätöksiä. Tässä maassa sitä rukoilemme, Isä Jeesuksen nimessä. Ja kaikki pimeyden voima ja valta olkoon sidottu. Kiitos, Herra, että saamme käydä vapaudessa Herrallekin mantramassa. Sinä olet antanut, Herra, niin paljon meidän elämää. Isä, sä annoit poikasi meidän tähtemme. Sä annoit poikasi syntyä tähän maailmaan. Herra, hän syntyi rauhan ruhtinaana jo syntyessään. Hän oli valittu Jumalan ainosyntyinen poika. Kiitetään, Herra, että me saadaan tulla ristin juurelle juuri sellaisena kuin ollaan. Ja Herra, meidän ei tarvitse parannella omia tekojamme, vaan me Jumala jo kyllä tietää, minkä kaltaisia me ollaan. Herra, tietää meidän elämästä kaiken, että sinä, rakas, voi piiloutua niin, että sä Herralta piilossa olisit. Herra, me kiitetään, että saadaan, Herra, tulla juuri tällaisena. Sinne, Herra, Golgata ristille, Herra, sinne ristin juurelle verilähteille, pelastumaan, Herra, ja vapautumaan synnin kahleista Isä Jeesuksen nimessä. Hallelujaa, hallelujaa. Kiitän, Herra, että taivaallinen tohtori saa kuljeskella täällä. Kiitetään, Herra, että sun henkesi voima saa liikkua tässä salissa ja Herra sillä kotona. Ole sinä, Herra, parantaja. Hallelujaa. Sinä, joka olet voimaton, katso, minä annan voimaa sinulle voimastani. Minä nostan sinut, et sinä väsy, etkä näänny. Herra, näyttää, miten sä vedät askeleita perässä, siis sä oot tosi väsynyt ollut ja jotenkin kyllästynyt elämään. Mutta Herra, kiitos, että sä kosketat oikein ja oikein vedät, Herra, lähemmäksi sinua ja anna hänen kokea sun rakkauttasi. Sitä rakkautta, joka, Herra, murtaa syntyjenkin paljoutta, Herra. Jeesuksen nimessä, halleluja. Mun pitää sanoa sinulle, että sä oot semmoisen edessä, semmoisen tilanteen edessä sun elämässä. Sä oot rukoillut paljon, Herra, tartu mun elämään. Herra, johdata mun elämää. Ja oikein koen, että sun elämään tulee muutoksen virrat. Uusi aika koittaa sun elämään. Halleluja. Muista, rakas, että se, mikä on eilistä, sitä ei ole enää meidän elämässä. Se on pois, kaikki on pois otettua. Eilistä ei ole enää. Rakas, elä tätä päivää ja sitä päivää. Jeesuksen nimessä.
Herra, meidän ei tarvitse tietääkään huomisesta, mutta sä oot luvannut tänään meitä auttaa. Ja kiitetään Herra siitä, että sä autat meitä tänään. Hallelujaa. Herra näyttää, miten hän valjastaa tänä päivänä ihmisiä käyttöönsä. Hän valjastaa oikein oman johdetuksensa ja käyttöönsä. Ole sinäkin rakas, valmis Jumalan johdetukseen, Jumalan valjastukseen. Hän rupeaa ohjastamaan sinua. Hän tulee käyttämään sinua. Nöyry hänen väkevän kätensä alle. Halleluja. Isä Jeesuksen nimessä. Halleluja. Halleluja. Koen, että sä oot pitkään painut Jumalan tahtoa. Sä oot pitkään painut sitä paikkaa, minkä Jumala on sulle osoittanut. Sä oot jotenkin pelkää tulla Herra, että sä jotenkin pelkäät, että paljastuu sun asiat sun elämässä. Sä pelkäät sitä, että mitä tapahtuu, kun Jumalan valo paljastaa mun elämän arimmat asiat ja salaisuudet. Mutta älä, ystävä rakas, pelkää. Anna Herran kohdata sinua, anna Herran johdattaa sinua. Jumalalla on sinulle suunnitelma Jeesuksen Kristuksen nimessä. Sä oot katsomassa nyt herätysohjelmaa. Herätysohjelma on tähän saakka ja tästä eteenkinpäin, jos Herra suo, tukien varassa. Eli kun sä soitat numeron 06001177, niin sun puhelinlaskustasi, kun sä soitat tuohon numeroon, peritään per puhelu noin 12 euroa. Mutta jos sä haluat sitten käyttää tilinumeromahdollisuutta, niin sekin on mahdollista. Ja sä näet sen tilinumeron siinä kuvaruudun alaosassa. Ja sä voit käyttää tätä tapaa maksaa tai tukea, jos sinä todellakin haluat olla mukana herätyksessä mun kanssa. Muista laittaa siihen se tukinumero tai viitenumero. Se on hirveän tärkeää, että sä paat oikein viitteen siihen. TV7 lähettää paljon hyviä ohjelmia, monenlaisia ohjelmia, mutta jos et sä laita siihen oikeaa viitettä, niin sun mahdollisesti sun tukesi herätysohjelmaa ei tule perille. Joten paa viitteeksi 8028. 8028. Ajattelen, me ollaan tultu tähän aikaan, että kohta vuoden päivät loppuvat. Amen. Me tiedetään se, että vuosi pyörähtää, 12 kuukautta menee ja sitten taas tullaan uuteen vuoteen. Rukoillaan, että niin kuin rukoilinkin, että Herra voisi tässä maassa ilmestyä perhekunnissa ja oikein semmoinen Jumalan tahdon, oikein semmoinen tahdon tie, että tulisi meidän omaa elämään, että me ei niin paljon oltaisi siinä omassa ja omassa halussa ja omassa päätelmissä ja tahdossa. Herra, auttakoon meitä Jeesuksen nimessä. Mä oon sun kanssa täällä Efesolaisten kirjeessä ja mä toivon, että jos sulla vain siellä on Raamattu ja kotonahan sä voit kipastaa sen Raamattu vaikka just siltään sieltä, että seuraa tätä. Tää on Efesolaisten kirje, Paavalle kirjoittaa Efeson seurakunnalle ja tää on 5. luku. Tämä alkaa sanoilla, olkaa siis Jumalan seuraajia niin kuin rakkaat lapset. Ja vaeltakaa rakkaudessa niin kuin Kristuskin rakasti teitä ja antoi itsensä meidän edestämme lahjaksi. Kuulitko mitä mä sanoin täällä? Tai itse asiassa en minä, vaan Paavali sanoo meille. Vaeltakaa rakkaudessa niin kuin Kristuskin rakasti teitä. Mä melkein väittäisin, että tämä saattaa seurakunnissakin olla pienoinen kompastuskivi. Vaeltaa sitä vilpittömässä Jumalan rakkaudessa. Rakkaudessa toinen toisiin nähden, siinä vilpittömässä agape-rakkaudessa. Se on vähän hakusassa mielestäni tänä päivänä seurakunnan keskellä. Jos on ollut aikaisemmin, niin nyt näinä aikoina koen, että se Jumalan rakkaus ei kyllä niin ilmesty siellä ja ilmene siellä seurakunnan keskellä. Ja tiedätkö, se on sinun ja minun asia. Se on susta ja musta kiinni. Amen. Amen. Ja aamen. Seurakunta saa kyllä sanoa aamen, jos koet, että se koskee myöskin sinua. Totta se on. Minunkin pitää rakastaa. Minunkin pitää hyväksyä. Täällä sanotaan, hän antoi hänet Jeesuksen meidän edestämme lahjaksi ja uhriksi Jumalalle suleiseksi tuoksoksi. Oletko sinä Jumalan tuoksu, Kristuksen tuoksu? Mä otan täältä toinen korinttolaisten kirje. Siellä sanotaan, että toinen korinttolaiskirje, palvelinkirje Korintoon seurakunnalle. Ja siellä
luvussa 2, kuuntelepa. Voitko sanoa, että aamen tähän kohtaan? Jakeet 14 ja 15. Mutta kiitos olkoon Jumalan, joka aina kuljettaa meitä voittosaatossa Kristuksessa ja meidän kauttamme joka paikassa tuo ilmi hänen tuntemisensa tuoksun. Jeesus oli suloinen tuoksu Jumalalle. Meidänkin pitäisi olla tämmöinen Kristuksen tuntemisen tuoksi ollut meidän elämässä. Että me ollaan valona ja suolana, ei vain pienenä tuikkuna, vaan suurena, valtavana valona ihmisten keskellä. Että me voitaisiin tuoda sitä evankeliumia eteenpäin, mitä varten Jumala on meidät kutsunut palvelemaan häntä. Sillä me olemme Kristuksen tuoksu Jumalalle sekä pelastuvien että kadotuksen joutujen keskellä. Me olemme Kristuksen tuoksu. Ootko nää, rakas, Kristuksen tuoksu? Jos sä oot täytetty hengellä, jos sun elämä on Kristuksessa, Jeesuksessa, sopusoinnussa, jos sun rakkaus on Jumalan sanaan, sä syöt sitä päivittäin, täytyt Jumalan sanan totuudella ja koet, että oot oikeasti uudesti syntynyt ylhäältä. Nämä uskoja, eikä synti elämä saa sua kiusata, eikä houkuttaa, eikä langettaa. Nämä uskon rakas, että me saadaan olla Kristuksen tuoksu Jumala edessä. Amen. Ja sitä todellakin tänä aikana minä uskon, että seurakunnalta odotetaan. Kuuntele, mutta haureutta ja minkäänlaista saastaisuutta tai ahneutta elköön edes mainittako teidän keskuudessanne, niin kuin pyhien sopii, älköön myöskään rivotta ja tyhmää loroa ja ilvehtimistä, joka on sopimatonta, vaan paremminkin kiitosta. Kyllähän me joskus saatetaan mennä siihen, että me aletaan höpöttelemaan semmoisia jonnin joutavia, turhia. Minä tiedän sellaisia, joilla on vitsit kovin löysässä, vaikka ovat uskovia. Monenlaisia vitsejä, puhumattakaan siitä, että meneekö ne sitten sellaiselle alueelle, joka on kyllä jo sitten ihan hävettävää. Ei ilvehtimistä täällä sanotaan, eikä sopimattomia saa puhua, vaan paremminkin olkoon meidän suumme kiitosta täynnä. Amen. Sillä te tiedätte ja tunnette, ettei yhdelläkään haureellisella, eikä saastaisella, eikä ahneella, sillä se on epäjumalan palvelija, ole perintöosaa Kristuksen Jumalan valtakunnassa. Aramean kielen käännös kääntää kuningaskunnassa. Ei ole perintöosaa. Täällä sanotaan, että ahneus ja saastaisuus, se on epäjumalan palvelusta. Ollaanpa, rakas, tässäkin alueella tarkkoja oma elämän kohdalla. Ei me voida toisen elämään paljon muuttaa, mutta omaa elämää me voidaan muuttaa. Tehdä sen Jumalan tahdon mukaiseksi. Älköön kukaan pettäkö teitä tyhjillä puheilla. Sillä semmoisten tähden kohtaa Jumalan vihaa tottelemattomuuden lapsia. Ajattele. Ei saa pettää toista tyhjillä puheilla, jotka ei sisällä totuutta. Onko sun elämässä tullut sellainen tilanne, että sä oot joutunut niin kuin sanoa jotain sellaista, tavallaan niin kuin sellaista vähän niin kuin sinne päin olevaa muunneltua totuutta? Sä voit sanoa, että sulla oli tiukka paikka, sulla oli pakko niin kuin puhua vähän silleen, niin kuin ei se oikeasti ollut niin. Mutta tiedätkö, että ei anneta semmoista tiukkaa paikkaa tulla meidän elämään, että me suostutaan sanoa ja lipsauttaa semmoista niin sanottua valkoista valetta. Vaan rakas, pysytään aina totuudessa. Aina. Pysytään aina totuudessa. Vaikka se tulisikin semmoiseen tilanteeseen meidän elämään, että se totuus saa sinut tiukkaan paikkaan, mutta pysy rakas siinä. Älä suostu ottamaan mitään sellaista vastaan, joka tulee sieltä tavallaan, tulee houkutuksena pimeyden puolelta. Älköön teitä pettäkö niillä tyhjillä puheilla ja todellakin semmoisten tähden kohtaa Jumalan vihaa tottelemattomuuden lapsia. Älkää siis olko osallisia heidän kanssaan. Haluaisin sanoa tähän, että miten helposti me lähdetään sellaiseen mukaan, joka ei oikeasti ole uskovalle sopivaa. Ja tarkoitan täällä sitä, että kun me kuullaan joku juttu jostakin henkilöstä vaikka, ja se kerrotaan monta kertaa rukouksena eteenpäin. Ja tiedätkö, tämä on mun mielestä seurakunnan keskellä tosi ilkeetä, että sitten se on kuitenkin juorun tavalla menee eteenpäin toiselta toiselle, vaikka rukoukseen piilotettuna se kerrotaan toiselle. Jumala kyllä näkee sen totuuden sun ja mun sydämestä. Jumala näkee, minkälainen ajatus meillä on siihen asiaan, että me
viedään tuota asiaa eteenpäin. Onko se vilpitön vai onko se vilpillinen? Sillä ennen te olitte, älkää ollut osallisia heidän kanssaan, sanoo Paavali Efeson seurakuntaan. Ennen te olitte pimeys, mutta nyt te olette valo Herrassa. Vaeltakaa valon lapsina. Amen. Mä kysyn sinulta nyt sydämen kysymyksen. Ootko sä saanut, sanotaan nyt tämän kuluvan menneen viikon aikana, kylvää johonkuun sieluun Jumalan siementä, sanan siementä? Ootko saanut johdattaa kenties jonkun Jumalan kuningaskuntaan? Ootko saanut tästä meistä, sinua joka kotona mappu, mä en näe sua, mutta te täällä salissa Saarijärvellä. Ootko jollekin saanut tällä viikolla puhua elävää sanaa, elämän sanaa, toivon sanomaa? Okei. Kyllä, ainakin täällä yksi käsi nousi. En tiedä, nousiko useampi, kun eihän kaikkia näe. Mutta tiedätkö, että se on meidän tehtävä. Meidän tehtävä on kylvää Jumalan siementä, Jumalan sanaa. Kylvää ihan kaikkialle, missä me kuljetaan. Jos tuo ei, tuo voi ottaa vastaan, tuo oikein innokas ottamaan vastaan. Toinen saattaa olla, että kuuntelee, mutta ei välitä. Olen eilen saanut kohdata yhden tilanteen, jossa tuli rukoiltavaksi eräs henkilö. Ei ollut uskossa oleva henkilö ja oli muutenkin ahtaalla ja vaikealla elämässään. Ja hän ei tiennyt itse asiassa ihan varmasti tullessaan siihen paikkaan, missä mä olin, että siellä odottaa häntä sitten kenties rukousapu. Mutta ihana oli tämän ihmisen kohdalla, että vaikka hän tuli niinku oikeastaan pystyseinästä siihen tilanteeseen, niin hän ei torjunut sitä asiaa, vaan loppujen lopuksi, kun siinä olemme kahdestaan jonkun aikaa jutelleet ja kuullut hänen elämänsä kuvioita, niin hän on sitä mieltä, että tässä on kyllä ollut kummallinen juttu, että me justiin tullaan tänään tänne, kun sinäkin olet täällä. Että kokikin sitten ihminen, joka ei ollut vielä uskossakaan, koki, että tässä on jotain enemmän kuin kun hän ymmärtää sen. Ja niinhän meitä monta kertaa johdatetaan tilanteisiin, missä on Jumalan suunnitelma jo valmiiksi. Ja kun sä saat, rakas, kertoa Jumalan sanaa sille, joka ei ole, ja Jumalan rakkautta sille, joka ei ole vielä tullut uskoon, niin ei ole vielä jättänyt elämänsä Herralle, niin se on kaikista suurinta ja ihmeellisintä ja ihanenta. Mä ainakin ravistelen sua tällä alueella, että sä ottaisit tämän paikan myöskin omaksi, että sunkin tehtävä on jakaa. Ei sun tarvitse lähteä saarnaamaan sun paikkakunnalle suuri äänesti megafoniin sieltä torilta. En minä sitä puhu. Mä sanon, että puhu niihin hetkiin ja tilanteisiin, kun sulle annetaan sun eteen. Kun Jumala antaa sun eteen ihmisen, avaa suusi ja puhu. Ei sun tarvi niin kauheasti miettiä, mitä puhuisit, sillä Herran henki sanoo sinulle, että avaa suusi, niin minä täytän sen. Jumalan henki puhuu sun suullasi. Hän sanoo täällä, sillä kaikkinainen hyvyys ja vanhurskaus ja totuus on valon hedelmää. Ja tutkikaa, mikä on otollista Herralle. Tutkitko, rakas, sinä, mikä olisi Jumalan tahto tänä päivänä? Kysytkö sinä, rakas, että mikä sun tahto on mun elämääni tänä päivänä? Herra, millä tavalla tahot mua johdattaa? Mehän saatetaan kysyä esimerkiksi isän meidän rukouksen muodossa, tapahtukoon sinun tahtosi maan päällä niin kuin taivaassa. Mutta toinen asia on, saako isän tahto kuitenkaan tapahtua? Me mennään sitten oman tahdon tielle. Täällä filippiläisten kirjeessä sanotaan näin, että kun täällä sanoo, tutkikaa, mikä on otollista Herralle, niin täällä sanotaan, että Paavali sanoo näin filippiläisille, että oikein minä ajattelen teistä näin, koska te olette minun sydämessäni, te, jotka sekä ollessani kahleissa että evankeliumin puolustettaessani, vahvistaessani, te olette kaikki minun kanssani armosta osalliset. Ja oikein onkin, että minä näin ajattelen teitä kaikkia, koska te olette minun sydämessäni, te, jotka sekä ollessani kahleissa että evankeliumia puolustaessani, vahvistaessani olette kaikki minun kanssani armosta osalliset, sillä Jumala on minun todistajani, kuinka minä teitä kaikkia ikävitsen Kristuksen Jeesuksen sydämellisellä rakkaudella. Mä tapasin täällä tänään erään henkilön, jota mä oon nähnyt pitkään aikaan. Ja ihan samanlainen ajatus tulikin mulla, että onpa ihana nähdä sua ja
ollut ihan ikävä, koska ei ole nähty niin pitkään aikaan. Että oikein Paavillekin sanoi, että mä oikein ikävöitsen teitä kaikkea Kristuksen Jeesuksen sydämellisellä rakkaudella. Ja sitä minä rukkoilen, että teidän rakkautenne tulisi yhä runsaammaksi tiedossa ja kaikessa käsittämisessä. Löytyykö rakkautta, rakas, meidän seurakuntien sisältä? Löytyykö semmoista vilpitöntä rakkautta? Löytyykö sitä? Onko sitä? Mä kyllä sanon, että mieti, ajattele tätä asiaa. Koska semmoinen vilpitön rakkaus, sä tiedät, mikä on vilpitön rakkaus, pyytetty rakkaus, se on se rakkaus, mikä ei mitään vaadi, eikä mitään itsellensä odota, vaan akapeen rakkauden tavoin tekee hyvää toiselle. Auttaa toista, on lähimmäisen tukena ja turvana. Täynnä vanhurskauden hedelmää, että voidaanko ne tutkia, mikä on paras ja mikä on Kristuksen päivään saakka, olisitte puhtaat, ettekä kellekään loukkaukseksi. Täynnä vanhurskauden hedelmää, jonka Jeesus Kristus saa aikaan Jumalan kunniaksi ja ylistykseksi. Aamen. Mun tuli mieleen semmoinen yksi tilanne, jonka mä sulle kerron. Eli tämä tapahtui joitakin vuosia sitten. Olin jossakin paikkakunnalla julistustehtävässä ja siellä oli Evolut-seurakunta. Ja mä olin siellä puhumassa ja sitten alkoi rukouspalvelu. Niin mulle tultiin sanomaan, että Pirkko, että tuolla sivuhuoneessa on yksi henkilö, joka haluaisi sinut nyt tavata. Että sillä on jotain ahdistavaa asiassa. Ja mä jätin itse asiassa rukouspalvelun kesken ja menin sinne sivuhuoneeseen, sinne se kahvilan puolta ollut siellä seurakunnassa. Siellä istuu nainen, jonka mä vanhempi henkilö, jonka mä tunnistin sillä hetkellä kasvoista, että kuka hän on. Eli hän oli tehnyt siinä paikkakunnalla semmoisessa näkyvässä työssä elämäntyönsä ja oli jo eläkkeellä. Ja mä olin kuullut, että tästä henkilöstä sanotaan, että sen elämä meni ihan pois raiteiltaan, kun se jäi eläkkeelle. Kun sillä ei enää mitään yksinäinen ihminen ole niin sanotusti vanha piika, eikä ole mitään sisältöä elämään. Kun nyt työkin loppui, niin nyt se on luvennut vaan kaljottelemaan. Nyt se vaan kaljottelee päivästä toiseen. Ja sitten siitä vähän puhutaan sitten tietenkin pahaa. Mä en tiedä, kuka niistä meni sitten paikkakuntalaisesta häntä auttamaan, mutta ainakin puhuttiin, että hän kovin paljon kaljaa kantaa kaupasta ja hän istuu siellä ja hänellä on asiana mulle, että voisitko rukoilla, ei hän käyttänyt sanaa rukoilla, vaan hän sanoi, että voisitko sinä, kun minä yksi ystävä mulla on, joka on huonovointinen ja sairas, että voisitko sen puolesta mitenkään, niin kuin, voiko sitä kantaa mitenkään ja näin sen vaikeasti sitä selitti. Niin mä sanoin, että kuule, ilman muuta voi, mutta tiedätkö, mä oon kiinnostunut sinusta, että miten se kuule on, että haluaisitko sinä muutosta elämääsi, haluaisitko jättää elämäsi Jeesukselle? Se varmaan tuli aika nopeasti se kysymys hänelle. Siinä hän sitten sopertaa ja alkaa itkemään. Ja mä sitten sanon, että tiedätkö, että mä uskon, että sä istut tässä juurikin sen tähden, että Herra haluaa sinut, rakas ystävä, kohdata. Sillä Jumalalla on sulle, tiedätkö, paljon enemmän. Ei Jumala anna sulle yksinäisyyttä ja orpoutta ja epävarmuutta. Jumala antaa sun elämäsi paljon enemmän, kun vaan luotat ja luovutat hänelle itsensä. No, siinä hän kävi sitten niin, että hän siinä murtui ihan kokonaan ja mä sain johdattaa hänet Jeesuksen yhteyteen. Sain johdattaa hänet isälle ja julistaa hänet synnit anteeksi. No, se tapahtui siinä niin oikeastaan kesken rukouspalvelun ja mä olin tämän tehnyt ja rukoillut. Mä menin jatkaan rukouspalvelua. Siitä meni jonkun aikaa, kun tämä henkilö oli sitten minun yhteydessä, puhelinyhteydessä, sanoi, että kuule, että Pirkko, voisitko sinä mitenkään tulla tänne paikkakunnalle, kun mulla on kastejuhla. Että mä oon kuule nyt oikein seurakuntaan liittynyt ja mulla on kastejuhla. Ja mä sanoin, että kuule, tuo päivä on kyllä mulle huono päivä, että en pysty tulemaan, kun on kokousmatkalla. Mutta lupasin mennä siihen seuraan. Hän sanoi, että hän on liittynyt seurakuntaan ja hänen asia on muuttunut ihan kokonaan ja sitten mä menen häntä tapaamaan eräänä kertana sinne kyseiseen seurakuntaan. Hän oli niin onnellinen, kun hän oli päässyt laulukuoroon. Ajattelin, hänet hyväksyttiin siihen laulukuoroon seurakunnassa. Ja hän oli siellä semmoinen pikkunen, pyöreä mummeli. Reunassa seisoi näin ja siinä oli
enempi ihmisiä siinä kuoressa. Ja kun mä katsoin sitä tilannetta, miten hän oli, minkälainen ihme hänessä oli tapahtunut, miten hän oli erinäköinen ihminen, miten hänen olemuksensa oli muuttunut, se turvoksissa oleva kaljapöhö oli hänen kasvoiltansa pois. Ja siinä hän seisoi. Ja mulla iäti jäi mieleen, kun hän lauloi, kuorolaului semmoista laulua, että täältä puolehen ylhäisen maan, nyt vain uskossa katsellahan, niin tämä kyseinen henkilö oli tässä reunassa ja hän teki näin, täältä puolehen ylhäisen maan. Hän teki tälleen vauhtia, antoi käsivarsillaan siihen. Se oli pattunut kiitos Jumalalle tuosta ystävästä, että apua, kiitos Jumalalle, mitä hänen elämässään on tapahtunut. Hän oli iloa täynnä, ei jälkeäkään siitä yksinäisestä vannuksesta, joka eläkkeelle jäätyään oli jäänytkin ihan yksin. Siinä oli jäänyt kuule kaikki murheelliset asiat, oli jäänyt varmasti kaikki kaljapullot ehdottomasti. Ja mä sain häntä tavata monta kertaa, miten Jumala muutti tuon ihmisen elämän. Mä rakas sanon sinulle, että Jumala voi muuttaa sunkin elämän. Jumala voi voittaa rakas sun elämän täydellisesti. Vaikka se olisi kuinka minkälainen tällä hetkellä, niin Kristuksen rakkaus vetää sua puoleensa. Siinäkin kohti, se oli vain Jumalan juttu. Hän vaan järjesti sen sillä tavalla, että tämä ihminen tuli omiin jalkojensa kanssa sinne seurakuntaan vähän piiloon seinän taakse. No, sitten mä kuulin eräänä kertana, siltä paikkakunnan ihmiseltä, että tämä kyseinen sisko on löytynyt kuolleena kotoaan. Hän oli menehtynyt siellä yksin ollessaan, istuessaan siinä puhelinpöydän vieressä. Ilmeisesti oli juuri soittanut jollekulle. Ja hän istui siinä tuolissa, mutta hän oli hengetön. Ja sillä hetkellä, kun mä kuulin tuon viestin hänestä, mä istuin kotona Oulussa ja keinustuolissa, mä mietin sitä. Ja yksi asia mun oikein kuulin korvi ja sielun ja sydämen ään, että täältä puolehen ylhäisen maan, nyt tämän uskossa katsellahan. Ja sitten sieltä kohta vaan, taivaan kuorissa peisailemaan, kohta vaan, kohta vaan. Ja mä alkoi tämä laulu kaikumaan, tietty, kun mun korvissa, niin mä olisin kuullut niin kuin taivaallista enkelkuoroa. Kun se laulu meni, että kohta vaan, niin mä kuulin, miten täällä on kuullut kohta vaan, kohta vaan, kohta vaan. Se kaikui se sana. Ja mä jotenkin, se oli taivas hetki, ja mä tajusin, että kiitos Jumalalle, että tämän ihmisen aika oli luettu Jumalan sydämeltä määräaikaan saakka. Hänellä ei ollut kovin paljon enää aikaa elämiseen. Ja nyt Jumala ottikin hänet sinne taivaaseen, ja mä oikein kuvittelin silmissäni, että siellä tämä ystävä nyt taivaallisessa laulukuorossa laulaa, että ei enää päästään puolehen ylhäisen maan, vaan hän on jo päässyt perelle. Kiitos Jumalalle. Mä haluan rakastua oikein ravistaa, että älä enää tee vastarintaa. Anna Herran pelastaa sinut. Anna Herran tulla sun elämään ja tehän sun elämässä niin valtavan muutos. Jos tuntuu, että sun elämä on huonosti ja hankalasti, eikä mikään onnistu ja velat painaa päälle ja ei ole työtä ja lasten kanssa on huonot välit ja tuntuu, että ei mikään avioliitos on kaikki huonosti. Tuntuu, että kaikki kaatuu päällä, niin tiedätkö, että usko tai älä. Kaikki muuttuu, kun sä luovutat. Sä luovutat. Varmaan meistä kaikki täällä salissa voi sanoa, mitä tapahtui meidän elämään, kun me luovutettiin. Luovutettiin se koko paketti. Koko paketti, Herra, tässä tämä on. Jos mä tämmöisenä hyväksyt minut, niin tässä mä oon. Tee mulle, Herra, niin kuin sä parhaaksi näet. Ja tiedätkö, että sinua ei tarvitse parannella omaa elämääsi, olla jotenkin parempi, olla jotenkin, tiedätkö, niin kuin kelvollisempi. Koska niinhän me ihmiset ajatellaan, että minun pitää olla niin ja noin ja näin, että mä voin mennä hänen pyhyytensä eteen. Ei se ystävä ole niin. Me voidaan mennä sellaisena kuin olemme. Tule sellaisena. Tule sellaisena, lauletaan laulussakin. Koska tiedätkö, Jeesuksen pyhä veri on se, joka puhdistaa meidät kaikista synnistä. Mutta meidän pitää olla valmiita nöyrtymään. Meidän pitää olla valmiita ottamaan ne askeleet. Sanotaan, että kun me 100 askeleesta me otetaan ensimmäinen askel Jumalaa kohtaan, niin Jumala ottaa kaikki loput 99 astetta. Askelta meitä vastaan, mutta meidän täytyy tehdä se aloite Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä mä oikein kiitän siitä, että kaikki mitä on tämän vuoden aikana tapahtunut ja mitä tapahtuu ensi vuonna, me emme tiedä. Jumala se yksin tietää, mutta tee itsellesi oikein tänne varmuus, että mä haluan olla sellainen palvelija, palvelijatar, joka Jumalansa rakastaa koko sydämestä ja lähimmäistä niin kuin itseään. Ja teen sen työn, mikä mulle on uskottu.
etten ole epäuskoinen, olen uskovainen omassa elämässäni. Älköön teillä olko mitään osallisuutta pimeyden hedelmättömiin tekoihin, vaan päinvastoin nuhdelkaakin niistä. Mä saan vähän väliä sellaisia puheluja, jossa kerrotaan, miten mulla on tämmöisessä ja tämmöisessä asiassa on kiinni. Että hahmo ilmestyy mun sängyn viereen joka yö tai mä näen ihan järkyttäviä painajaisia ja niin edelleen. Monenlaista. Pimeyden teot, hedelmättömät teot, jos me ollaan niitä elämässämme osallistuttu niihin, ollaan elämässämme oltu tietoisella tavalla kaikenlaisissa pimeyden jutuissa mukana, niin tiedätkö, että kyllä se vaan niin on, että ei sekään kuule pienellä kirjaimella mestari halua ihan noin vaan saalistaan luovuttaa. Miten se tapahtuu? Mä uskon, että se tapahtuu juuri niin, että me halutaan itse irtisanotua. Tunnustetaan synniksi Jumala edessä, että mä oon ollut tämmöisissä asioissa kiinni. Mä oon ollut petetty, mä oon ollut eksytetty, mä haluan vapautua. Aivan hiljattain erään ihmisen kanssa rukoiltiin juurikin tällainen rukous. Ja hän oli niin monessa myöskin mukana sellaisessa, mihin ei tarvitsisi yhdenkään ihmisen joutua. Sitten me mennään medioistuntoihin ja mennään kaikenlaisiin salaseuroihin, otetaan osaa niihin. Ja sitten me ihmetellään, miksi tämä on niin hankalaa tämä elämä ja miksi on niin vaikeaa. Siitähän se ihminen kärsii, se kärsii omasta syystään. Me kärsimme, rakas, omasta syystämme. Ei saa olla osallisuutta pimeyden hedelmättömiin tekoihin. Paavali tässä Efeson seurakunta oikein varoittaa niistä. Ja mä voin varoittaa tässä, että rakas, älä mene mihinkään sellaiseen mukaan. Älä mene mihinkään sellaiseen. Oma tunto sanoo sinulle, ootko sä oikealla paikalla. Ja jos oma tunto ei puhu mitään, niin se saattaa olla jopa paatunut. Mutta oma tunto on sitä varten, että se on herätyskello sanomaan, että nyt on menty pieleen. Nyt palaat takaisin, varsinkin jos olet uskossa Jeesukseen, niin kyllä omatunto, jos se on suinkin vielä hereillä, niin meitä niin kuin varoittaa. Sillä häpeällistä onkin sanoa, mitä he salassa tekevät, mutta tämä kaikki tulee ilmi, kun sen valo paljastaa, sillä kaikki, mikä tulee ilmi, on valoa. Sen tähden sanotaankin, herää sinä, joka nukut. Nouse kuolleista, niin Kristus sinut valaisee. Mulla tulee iäti tämän lausen mieleen, kun mä olin eräässä vankilassa. Olin tein vankilatyötä jonkun aikaa ja puolen vuotta, vuosi, mitä olisi ollut. Vankilan kappeli oli täynnä vankeja. Sitten mulla oli tämä Raamatun paikka. Ja mä sanoin tähän, siinä oli yksi vanki, joka oli pannut pitkälleen siihen yhdelle rahille. Ja mä sanoin sitten ihan normaali ääni, että herää sinä, joka nukut ja nouse, että Kristus sinut valaisisi. Tämä vanki pomppasi ylös, veti haalaria ja lähti. Mä sanoin, hei, en mä sua tarkoittanut, että tuu takaisin. Että tämä oli Jumalan sana, mutta hän lähti siitä pois eikä palannut. Eli se oli hänelle jotenkin henkilökohtainen, oliko sitten niin, että ei halunnut Kristus häntä valaisisi. Katsokaa siis tarkoin, kuinka te vaellatte, ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Sä tiedät tämän tyhmät ja viisaat, 10 neitsyttä, sä tiedät varmasti tarkasti, mitä Jumalan sana sanoo niistä. Toiset oli ymmärtäväisiä ja viisaita, toiset oli, sanotaan, tyhmiä. Ja niin edelleen, ja mitä tapahtui, heillä ei ollut öljyä astiassa, plus sitten siellä lampussa. Lampussa oli jonkun verran, mutta se näytti, että se pikkuhiljaa hupenee ja häviää ja loppuu. Ja kun se loppui, sieltä tuli kolkutushuuto, herra tulee, oletteko valmiit ja sä tiedät, mitä tapahtui. Kaikki 10 nousivat, he kaikki nukahtivat siinä, kun ne odottivat Herraa. Niin meillä joskus saattaa käydä, että me väsytään ja me tavallaan nukahdetaan. Me herpaannutaan odottamasta. Ja keskellä yötä he nousivat kaikki ylös, mutta viidelläpä ei olekaan öljyä, kun jonkun veriastia on tyhjä. Antakaa meillekin teidän öljyä. Meidän öljy ei riitä, yö on pimeää. Täällä on säkki pimeää, me ei päästä meille öljyä, meille on valoa. Mitä heille sanotaan? Ei nämä riitä meille ja teille. Nämä riittää vaan mulle itselleen, että pitää mennä nyt hakemaan myyjiltä sitä lisää. Ja he lähtevät ja me tiedetään, mitä tapahtui. Ovi suljettiin. Jeesus haki omansa. Ja kun ovi suljettiin, niin se on konkreettinen tapahtuma. Sitä ei aukasta ja suljeta, vaan se suljetaan. Ja Jeesus haki silloin ne, jotka häntä odottivat. Ja he tulevat jonkun ajan päästä, nekin,
jotka olivat lähteneet ostamaan sitä öljyä ja huomaavat, että ovi on kiinni, entäs nyt? He käyvät kolkuttaan siihen ovelle, Herra, Herra, avaa meille, avaa meille. Mitä Jeesus sanoo? Mä ainakin tässä kohti rukoilen sun puolesta kotona ja täällä, että sun ja mun ei tarvitse tuota lausetta kuulla sinä päivänä. Hän sanoi, että menkää pois, minä en tunne teitä. No mutta Herra, sinun kaduillasihan me kuljettiin ja parannettiin ja oltiin sun kanssa siellä kaduilla kulkemassa. Herra, suurin piirtein miksi et tunne meitä? Mutta Jeesus ei tuntenut heitä. Ja minä ainakin ajattelen sen niin tämän Raamatun paikan, että heiltä puuttui se, mikä meillä pitää olla. Meillä tulee olla uudesti syntymisen peso sydämessä. Amen. Ei vaan pelkkä usko Jumalaan meille auta. Meillä täytyy olla usko Jeesukseen Kristukseen ja olla uudesti syntyneitä ylhäältä. Amen. Ja silloin Jumalan henki asettuu meihin asumaan ja johdattaa ja on meidän kanssamme loppuun saakka. Amen. Nimittäin tässä maassa on hyvin paljon niitä, joilla on kyllä usko Jumalaan, mutta he eivät ymmärrä, mikä merkitys Jeesuksella on. Minäkään en ymmärtänyt, kun mä tulin uskoon. Mä olin aina rukoille iltarukoukset Jumalaa. Ja pelolla oikein rukoillutkin. Ja kun tulin uskoon, mä kysyin Herralta, että nyt mä en tiedä, ketä mä rukoilen. Rukoilen mä Jeesusta vai Jumalaa? Kumpaa tässä nyt rukoillaan? Ja sitten Herra osoitti kolossalaisten kirjeessä, että kun rukoilette ja kaikki mitä teette sanalla tai työllä, niin tehkää se Jeesuksen Kristuksen nimessä kiittäen Isä Jumalaa. Eli hän toi selvästi mun ymmärtää, että ainut tie, mikä menee Isän tykö, on Jeesuksen kautta. Me ei päästä millään, mistään muusta tiestä perille kuin Jeesuksen kautta. Meidän täytyy mennä ristille ja sieltä ottaa vastaan sovintus, Kristuksen ristin työ. Ja sitä kautta me päästään taivaaseen. Eli aina Jeesuksen Kristuksen nimessä, mitä hyvänsä te rukoilette Isältä. Joo, todellakin. Kiitos siitä Jumalalle. Jeesuksen nimen kautta mennään kaikkein pyhimpään. Sanon muutaman lauseen tästä vielä. Katsokaa tarkoin, kuinka te vaellatte, ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Ja ottakaa vaari oikeasta hetkestä, sillä aika on paha. Älkää sen tähden olko mielettömät, vaan ymmärtäkää, mikä Herran tahto on. Älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstasmeno, vaan täyttykää hengellä. Paavali sanoi, että älkää täyttykö viinillä, vaan täyttykää hengellä. Hallelujaa. Puheen keskenäinen psalmeilla ja kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla veistäten ja laulaen sydämessänne Herralle. Kiittäen aina Jumalaa ja Isää kaikesta meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tässä filippiläisten efesalaisten kirjassa, anteeksi, on ihan sama asia. Kiittäen Isää Jumalaa meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aina me ei voida Jumalaa, oikeastaan voidaan jo rukoilla, mutta eri asia tullaanko kuulluiksi, jos ei se Kristuksen Jeesuksen ristintyö ole siinä välissä. Amen. Amen. Ja täällä sanotaan ihana lause, mitä mä sanon, aamen. Täällä sanotaan, sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä ja liittyköön vaimoonsa ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Tämä on Jumalan sana. Ja tätä vastaan ei voi mikään taistella. Ei laki, ei mikään ihmisen asettama. Tämä on Jumalan sana. Ja me tullaan se näkemään. Monet rakennukset, monet rakennelmat tulee murtumaan ja vajoamaan maahan täysin kokonaan. Mutta tämä, niin kuin moni muukin Jumalan sana, pysyy eikä koskaan häviä. Mä luen tähän loppuun sulle jotakin semmoista, joka on meille kaikille tuttu. Hiljennytä hetkeksi kuuntelemaan tämä. Ja tapahtui niinä päivinä, että keisari Augustukselta kävi käsky, että kaikki maailma oli verolle pantava. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Kyrenyksen ollessa Syyrian käskynhaltijana. Ja kaikki menivät verolle pantaviksi kukin omaan kaupunkinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta Nasaretin kaupungista ylös Juudeaan Daavidin kaupunkiin, jonka nimi on Betlehem. Hän, kun oli Daavidin huonetta ja sukua, verolle pantavaksi Marian kihlattunsa kanssa, joka oli raskaana. Niin tapahtui heidän sillä ollessa, että Marian synnyttämisen aika tuli, ja hän synnytti pojan esikoisensa, ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut sijaa majatalossa. Sillä seudulla oli paimenia kerralla vartioimassa yöllä laumaansa,
Niin heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään ja he peljästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, sillä katso, minä ilmoitan teille suurin ilon, joka on tuleva kaikille kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen kapaloituna ja seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä ja he ylistivät Jumalaa sanoen, kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Aamen.